olisi semmoinen tosi outo pyyntö, että voisiko käyttää 2 minuuttia teidän suihkua? 2 minuuttia meidän suihkua? Joo, tää on tämmönen haaste. Kyllä, mihin se sitä tarkoittaa? Tämähän tulee videolle ja ei tarvitse teitä näkyy yhtään. No. Mitä sä oot tekemässä? Suihkua? Niin, käyn suihkussa nopeasti. Tää on tämmönen haaste, videohaaste. Kiitos. Ensimmäinen ihminen, joka päästään sisään. Suihku on vaan. Jees. Morjes. No onko verta? Missä päin? Anteeksi jos häiritsen. Tosi paljon kiitoksia teille. Siinä oli suihkuhaaste. Kiitos ja kumarrus.